Se ta pois pese man pyöri la poljetti. Ei sitä mitään semmosia vaan. Siinä kysyttiin. Hän tulee päällyksi. Hei, onks tää nyt se Perajärven kova jätkä olevina täällä? Onks tää, osaaks tää mitään tehdä? Ja mitä tää tulee? Tää promusakkaista on riehuma. Ei vittu, me heidän vittuja. Oli laudassa lohi käärmeellä sininen pohja. Amerikasta asti taloilla tilattu. Eikö jo lapsena opetettu, että ei karkkia ennen syömistä, ettei mene ruokaa?